Ootko törmännyt semmoiseen termiin kuin permakulttuuri? Siitä aiheesta ei löydy vielä kovin paljon tietoa suomen kielellä, mutta tällä videolla mä haluan kertoa sulle, mitä sillä tarkoitetaan. Mä oon luottavainen, että tästä aihepiiristä löytyy jokaiselle jotain mielenkiintoista ja jopa hyödyllistäkin. Tällä videolla mä kerron lyhyesti mun omasta matkasta permakulttuurin parissa, siitä, että mikä permakulttuurin ydinsanoma on, ja myös parhaat vinkit siitä, että mitkä on mun mielestä parhaat kirjat ja YouTube-kanavat siltä varalta, että sä kiinnostut ja haluat ottaa aiheesta vielä lisää selvää. Lupauksena on, että sä saat puutarhan, joka on hyväksi ihmisille, luonnolle ja on kaiken lisäksi vielä helppohoitoinen. Eli siis ensimmäisenä vähän tästä mun omasta matkasta permakulttuurin parissa. Tässä nyt tämmönen raju paljastus heti alkuun. Mä en ole koskaan varsinaisesti ollut kovin puutarha-ihminen, mikä ehkä voi kuulostaa vähän oudolta tässä kohtaa, mutta mua on ensisijaisesti kiinnostanut aina luonto ja ötökät ja luonnon monimuotoisuus ja sen ennallistaminen. Ja musta on tuntunutkin, että tietyllä lailla se piha on usein semmoinen barrier, semmoinen seinämä mun ja luonnon välillä. Ja mä halusin tuoda sen luonnon lähemmäs. No toki silloin voisi päästää pihan vaan villiintymään vapaasti, mutta jotain sitä on ihmisen kuitenkin syötäväkin. Ja kyllä, mä voisin tietysti tehdä niin, että antaa oman pihan villiintyä ja syödä sitten muiden kasvattamaa ruokaa pelkästään. Mutta jos ajatellaan, että kaikki mun tarvitsema ruoka ja energia tulisi ulkopuolelta, niin sitäkin varten tarvii raivata tila jostain muualta. Ja sieltä siis sitä paikallista luontoa karsia, luonnon monimuotoisuutta vähentää. Ja se mun impakti ei silloin häviä mihinkään, se vaan ulkoistetaan. No sitten jos mä kasvatan sitä omavaraisuusastetta, että vaikka tuotan 5% mun kuluttamasta energiasta itse, joka on jo ihan hyvä saavutus, niin 5% vähemmän tarvitaan maapinta-alaa tuolta muualta mun ruokkimiseksi. Ja silloin kun mä kasvatan sen ruoan itse, edes pienen osan mun syömästä ruoasta, niin mä tiedän, mistä se on peräisin. Mä tiedän, että se on puhdasta. Mä tiedän, että se on kasvatettu luonnonmukaisesti ja siinä on huomioitu näitä mulle tärkeitä luontoarvoja niin hyvin kuin mahdollista. Niin kuin mä tuossa sanoin, niin tässä ei tarvitse mennä mihinkään off-grid täyteen omavaraisuusmentaliteettiin. Saa mennä, mutta omavaraisuusasteen edes pieni lisääminen on jo askel oikeaan suuntaan mun mielestä. Ja siinä on jotain hyvin alkukantaisella tavalla tyydyttävää syödä itse kasvattamaansa ruokaa, vaikka sitä nyt ei edes kovin paljon tulisi. Vaikka se olisikin vain joku pieni perunamaa tai herukkapensas tai ruohosipulitupsu, niin jotain siinä on, mikä jotenkin hivelee jotain jossain syvällä olevaa tarvetta. Joten niin, mun kohdalla permakulttuuri on ollut vastaus kaikkiin tavallaan näihin kysymyksiin. Mun ei tarvitse luopua mun luontoarvoista, mutta mä pystyn kohtuuvaivattomasti parantamaan mun omavaraisuusastetta ekologisesti ja puhtaasti ja vähentää sitä impaktia, joka mulla on maaplaneettaa sitten muualla. No mitä permakulttuurilla siis tarkoitetaan? Se on 1970-luvulla kehitetty menetelmä tai ehkä ajattelutapa, jonka kehitti kaksi semmoista herrasmiestä kuin Bill Mollison ja David Holmgren. Tuo sana permaculture tulee siis sanoista permanent agriculture, jolla ei ehkä niinkään nyt tarkoiteta mitään niin kuin kiveen hakattua pysyvää rakennelmaa tai mitään tämän tyyppistä, vaan että luodaan semmoisia järjestelmiä, jotka on pitkäikäisiä ja myös pitkälti riippumattomia ihmisen jatkuvasta ylläpitämisestä tai ulkoapäin tulevista energiavirroista. Permakulttuurissa tarkkaillaan luontoa ja pyritään ymmärtämään siellä olevia olosuhteita, mekanismeja ja ilmiöitä, ja sen sijaan, että pyrittäisiin kontrolloimaan näitä, niin pyritään jäljittelemään näitä. Mainitsin tuossa, että pyritään luomaan sellaisia järjestelmiä, jotka on tietyllä lailla suljettuja. Pyritään siis tunnistamaan energiavirtoja ja ravinteiden virtoja, erilaisia resursseja, joiden vuoto ulkopuolelle halutaan tukkia.
Esimerkkejä tästä voisi olla esimerkiksi, kun jotkut ihmiset kerää puutarhajätteet, vaikka pudonneet lehdet pihaltaan jätesäkkeihin ja vei ne kaatopaikalle. Siinä on yksi tämmöinen biomassan ja ravinteiden virta tästä järjestelmästä ulos. Ja sitten vähän järjenvastaisestikin me tuodaan ulkoapäin lannoitteita, joilla me korvataan niitä menetettyjä resursseja. Hyödyntämällä vaikka se puutarhajäte siellä omassa puutarhassa viimeiseen asti, yksi energiavuoto sulkeutuu. Toinen tämmöinen esimerkki voisi olla sadeveden kerääminen. Aika monella koko pihalle kertyvä sadevesi menee viemäreiden kautta ulos ja sitten hanavedellä kastellaan puutarhaa. Energiavirraksi tätä voi kutsua sen takia, koska jollain energiallahan se sadevesi tänne alueelle on tuotu ja se energia sitten hukataan päästämällä se vesi viemäriin. Permakulttuurissa usein alullepano vaatii kohtalaisen paljon vaivannäköä ja energiaa, mutta vuosi vuodelta se järjestelmä tulee koko ajan enemmän itseään ylläpitävämmäksi ja siinä omat ravinteet kiertää, biomassa kertyy ja koko ajan isompi yhteyttävä pinta-ala ottaa vastaan aurinkoenergiaa, jolloin vuosi vuodelta se on koko ajan paremmassa voinnissa, koko ajan tuottosampi, vähemmän ylläpitoa vaativa. Erilaisten synergioiden löytäminen on tosi keskeistä. Esimerkiksi mulla on videoita kasvikiltojen muodostamisesta ja siinä videoilla mä käyn pitkälti läpi, että minkälaisia toistensa kanssa harmoniassa olevia ominaisuuksia niillä kasvikiltojen jäsenillä on. Pelkästään kasvit ei ole välttämättä harmoniassa keskenään, synergiassa keskenään, vaan myös puutarhan eri osa-alueet voi täydentää toisiaan. Sijoittelun perusteella puhutaan semmoisesta sektorianalyysistä. Kun sitten tässä suljetussa järjestelmässä energia, ravinteet, vesi kiertää, se muuttuu koko ajan rikkaammaksi, koko ajan monimuotoisemmaksi ja tämä monimuotoisuus luo resilienssiä. Esimerkiksi sääolosuhteiden vaihtelua vastaan, kuivuutta vastaan, kasvitauteja vastaan, tuholaisia vastaan. Yksi permakulttuurissa usein käytetty fraasi on semmoinen kuin "the problem is actually the solution". Ja tätä voi ajatella esimerkiksi se edellä mainittu pudonneiden lehtien hyödyntäminen puutarhassa. Jollekin tämä putoavat lehdet voi olla ongelma, mutta se on ehdottomasti resurssi puutarhassa oikein käytettynä. Toinen voi olla rikkaruohot. Rikkaruohot voi olla hyviä indikaattoreita siitä, että mikä on maan kunto, siitä, että on liikaa paljasta maata, mitä ravinteita sieltä kenties puuttuu, missä vaiheessa sukkessi on. Ja osa rikkaruohoista on ihan puhtaasti hyödyllisiäkin puutarhassa, ja niiden kitkeminen on sitä myötä vähän järjetöntä. Lopuksi permakulttuuri merkitsee eri ihmisille, tai ainakin painottuu eri ihmisillä vähän eri tavalla. Jollekin permakulttuurissa tärkeintä on luonnonmukaisuus, toiselle helppohoitoisuus, jollekin biodiversiteetin lisääntyminen, ja jollekin se voi olla permakulttuurin kiinteästi liittyvä yhteisöllisyys, resurssien jakaminen ja tavallaan sen järjestelmän koon kasvattaminen. No sitten, mä lupasin luetella muutamia tämmöisiä Tammenkoti-approved kirjoja ja YouTube-kanavoja, joista sä voisit päästä hyvin alkuun, sikäli kun tämä aihe kiinnostaa sua enemmän. Kirjoista mun elämän muuttanut ehdottomasti tärkein opus on Toby Hemenwayn Gaia's Garden. Tämä nimi voi olla vähän hipahtava, älä anna sen hämätä, tai no ei hipahtavassakaan mitään vikaa ole, mutta tämä kirja on täynnä viisautta. Joka ikinen sivu tuntuu, että siellä on vaan niin paljon hyvää tietoa, että sitä haluaisi vaan kaiken tallentaa tuonne tajuntaansa ja hyödyntää sitä sitten täällä pihalla. Tämän kirjan teemoista sä kuulet tosi paljon myös tällä kanavalla. Eli jos tämä aihepiiri sua kiinnostaa, niin tämä on tosi hyvä kirja aloittaa. Tämä sopii siis hyvin aloittelijallekin, mutta täällä on todella syvällisestikin tietoa tästä aiheesta. Paljon tietoa kasvikilloista, paljon tietoa sadeveden hyödyntämisestä, maan kunnon parantamisesta, tosi monesta aiheesta. Tämä kirja on englanniksi, mutta mun mielestä ihan täysin ymmärrettävää, ei tarvitse mitään akateemista koulutusta, että tavallaan tässä kirjassa käytettyä terminologiaa ymmärtää. Tämän kirjan yksi ongelma on ehkä sitten kuitenkin se, että se ei ole lähtökohtaisesti tietenkään Suomen oloihin suunniteltu. Tänne meidän pohjoismaiseen kontekstiin paras opus mun mielestä on
Satoisa metsäpuutarha. Tämä oli Philip Weissin ja Annevi Sjöbergin tekemä kirja. Tämä on, niin kuin näet, aivan jäätävän kokoinen opus. Tämä on siis jälleen kerran joka sivu täynnä niin hyvää tietoa, niin kuin käsittämätöntä, että sitä on näin monta sivua. Nämä on aivan siis täyteen pakattu asiaa tämä kirja. Mä en voi muuta kuin suositella tätä. Mä en ole ehtinyt lukea itse tätä lähellekään vielä kokonaan, mutta täältä kirjasta löytyy meidän olosuhteisiin sopivaa tietoa aivan valtavat määrät. Tämä on upea kirja. Tämän kirjan ongelma ehkä on kuitenkin sitten se, että tämä voi olla aloittelijalle vähän ehkä vaikeasti lähestyttävä, vaikka siis sinänsä tämä ei mitenkään monimutkaista tämä sisältö täällä ole. Mutta jos sä haluat ehkä aloittaa semmoisesta pienemmästä suupalasta, niin helposti lähestyttävä opus on tämä Pähkinämiehen eli Joel Rosenbergin Syötävä metsäpuutarha. Tämä on huomattavasti tiiviimpi kirja, mutta erittäin hyvin sovellettavissa nimenomaan suomalaisiin olosuhteisiin, tai siis nimenomaan tehty suomalaisiin olosuhteisiin. Täyttä asiaa, tosi paljon, sanotaanko näissä ydinkysymyksissä kyllä niin kuin erittäin kattava ja perusteellinen kirja tämäkin, vaikka selvästi pienikokoisempi on kuin tuo Satoisa metsäpuutarha. Mutta vahvasti voi myös tätä suositella. YouTube-kanavista semmoinen herra kuin Jeff Lawton on varmasti suurin ja tunnetuin nimi, ja tämän tyypin YouTube-kanavalla on ihan valtavasti materiaalia ilmaiseksikin. Hänellä on toki niitä kurssejakin ja kaikkea muuta, mutta niin kuin ihan ilmaiseksi YouTubesta löytää valtavan paljon todella syvällistä tietoa. Kaveri on kuitenkin mun käsittääkseni siis Uudessa-Seelannissa, eli siellä on tietysti trooppiset olosuhteet. Ei ehkä ihan yksi yhteen sovellettavissa Suomeen, mutta hänen viesti on kuitenkin tosi hyvä ja perusasiat tulee sieltä selväksi. Sitten semmoinen tyyppi kuin Hugh Richards hänellä on oma tämmöinen permakulttuurikeskeinen kanava, on kirjoittanut myös kirjan ja hän on britti, eli olosuhteet on jo vähän lähempänä meidän omia, mutta toki siellä satokausi on paljon pidempiä, olosuhteet muutenkin poikkeaa, mutta hirveän paljon tosi hyödyllistä, varsinkin tämmöiseen hyötypuutarhaan sovellettavaa tietoa. Mun oma semmoinen ehkä pienempi suosikkikanava on semmoinen kuin Canadian Permaculture Legacy, jossa on tämmöinen kanadalainen tyyppi. Hänellä on ruokametsä, jonka hän on vuosien varrella kasvattanut. Ei ole mun käsittääkseni mikään puutarha-alan ihminen hänkään, mutta todella paljon tietoa ja todella paljon semmoista käytännön esimerkkiä, kun hän kulkee siellä omassa ruokametsässään, että minkämoisia ratkaisuja hän on löytänyt, mikä on toiminut olosuhteissa, jotka pitkälti vastaa Suomen olosuhteita. Siellä on pitkä kylmä talvi, paljon lunta ja näin poispäin. Eli mä sanoisin, että se on ainakin semmoinen tosi hyvä kanava, joka kannattaa laittaa seurantaan, jos ei jo ole. Sitten tietenkin Tammenkoti on yksi kanava, jota mä suosittelen, että seuraat sikäli kun permakulttuuri kiinnostaa. Tämä kanava on vielä aika tuore, mutta koko ajan enemmän ja enemmän sisältöä permakulttuuriin liittyen mä pyrin tänne lisäämään. Eli yhteenvetona, mulla on sulle nyt tarjolla menetelmä, joka on helppohoitoinen, ympäristöystävällinen, kustannustehokas ja tuo sut lähempään kosketukseen luonnon kanssa. Permakulttuuri sisältää paljon ikiaikaista viisautta ja luonnon toimivaksi toteamia järjestelmiä. Mitä enemmän mä oon perehtynyt permakulttuuriin, sitä kiinnostavampaa siitä on tullut ja sitä enemmän se on vetänyt mua mukaansa. Permakulttuuri avaa sulle uusia ulottuvuuksia yhteisöllisyyteen, ruoantuotantoon ja siihen, kuinka me voidaan huolehtia meidän planeetasta. Sun ei tarvitse ymmärtää kaikkia näitä konsepteja kerralla, vaan sä voit aloittaa pienistä asioista. Mä oon nyt tällä videolla näyttänyt sulle useamman polun, josta sä pääset liikkeelle, joten tuu kertoo mulle sitten, miten kävi. Nähdään taas pian.